miksi osalla lapsista ei ole koulua? Siellä maissa ei ole mahdollista niin kuin järjestää koulutusta. Paljon semmoista köyhyyttä. Joillakin lapsista ei ole koulua sen takia, että he asuvat niin vaikeissa paikoissa. Jos ajattelet sellaisia lapsia, jotka on kaikkein huonommassa asemassa, monesti on nämä pakolaislapset, jotka joutuu pakenemaan kotoa ja siellä ei järjestetä koulutusta. Joissakin maissa pitää maksaa siitä, että menee kouluun. Ja sitten jos lapsella ei ole, tai äidillä isällä ei ole niihin rahaa, niin silloinhan se lapsi ei pääse oppimaan niitä asioita. Sisäoppilaitos on varmaan parempi, kun siellä saa kaikki ruuat ja sillain. Niin, se voi olla yksi ratkaisu. Toinen ratkaisuhan voi olla se, että mieluummin palkataan sinne opettaja ja ne lapset voi asua kotona. Tai sitten jos vanhemmilla ei ole niin rahaa, niin sittenhän voi auttaa sitä, että miten ne vanhemmat sais töitä. Ajatellaan, että se on niin kaikista paras, jos saa olla oman perheensä luona. Ja jos sen pitää, mitenkä pystytään auttamaan siinä, niin sitten tehdään, niin kuin, yritetään ensin sitä. Maailmassa on esimerkiksi sellaisia maita, joissa on lapsityövoimaa ja tekee vaikka vaatteita aamusta iltaan tai eikä ole aikaa oikeasti niin kuin käydä koulua tai leikkiä tai muuta. Kaikki pitäisi mennä sen lapsen edun ja sen mukaisesti. Joo, ja tässä lukikin, että työtä, joka haittaa hänen opintojaan tai vahingoittaa hänen terveyttään tai kehitystään. Koska koulussakin harjoitellaan sitä lukemista ja kaikkea semmoista, ja sitten olisi vähän vaikea käydä töissä, jos ei osaa niitä perushommia. Se on aika tyhmää. Mä oon joskus tavannut Aasiassa sellaisia naisia, jotka on ollut mun ikäisiä, kun he ei ole lapsena päässyt kouluun. Niin sit he on niin kuin mun ikäisiä, eikä ne osaa vieläkään lukea. On tosi hienoa, jos pystyy lapsena käymään koulussa ja oppimaan lukea. Ja kirjoittaa. Niin. Jos et sä voi lukea, niin mitäs kaikkea muuta sä et voi välttämättä tehdä? Tai mihin se vaikuttaa? No mä en varmaan niin kuin opi esimerkiksi niin kuin tulemaan toimeen ihmisen kanssa. Tosi tärkeää sitä oppia lukemaan ja kirjoittamaan. Ja tietysti koulussa oppii sitten paljon muitakin tärkeitä asioita. Kun mä opin 4-vuotiaana lukeen 3-4-vuotiaana, niin mulle se koulu ei olisi vaikuttanut mitenkään siihen lukemiseen. Onko siellä koulussa oppinut jotakin muuta? Matematiikkaa? Kieliä? Olen sitä vähän enemmän oppinut lisää. Onko oppinut englantia yhtään? Joo. Ollaan totuttu täällä Suomessa, että kaikki osaa lukea ja kirjoittaa. No se on hyvä. Niin no, sitten voi olla kiitollinen. Minkin päivänä, kun ärsyttää mennä kouluun.